Okei, sanotaan tästä. Täällä on HomeSetup. Elikkä tässä on nyt, mä oon vähän kipeä nyt, niin tässä on, mä tein tän nyt vähän huvikseen, niin tässä olisi mulla, mä tein tän nyt kännylläkin, niin mä oon vähän sekaisinkin. Lol. Tässä on mun H10, mitä mä pidän kotona. Eikä täällä mä en ehkä hirveän paljon pysty kuvaamaan videoita, mutta tässä ilmoitetaan ilmaisvideo osa 2. Niin näissä ilmoitusvideoissa tulee kaikenlaisia videoita silleen, että tässä ilmoitusvideossa mä kerron mitä on tulossa ja tälleen. Se näet ehkä aika monta ja tämmöstä. Niin teitän, tästä tulee HomeSetup kautta ilmoitusvideo. Niin tässä on mun Lenovo läppäri G70. Tämmönen. Tässä on mun webcam, tässäkin webcami tässä läppärissä ja sitten tässä on mun Sensei, tai tää on SteelSeries RAW Sensei, eikö tuo SteelSeries RAW hiiri ja sitten täällä on semmonen peli, mitä mä tuun näyttää ehkä aika paljon, elikkä se on tämä. Tässä mä tuun tekemään ehkä tää kotona videota World of Warcraft. Sain tän eilen, tai 2 päivää sitten, eli viime viikon lauantain. Sitten tämä on mulla saanut aikoja sitten. Tätä mä tuun myös pelaa. Sitten myös tätä, jos mä saan sen debutin toimii pleikalle. Tätä mä tuun myös pelaa tietokoneella. Miten näitä 3 peliä mä tuun pelaa aika paljon. Okei, no. Sitten taas pleikkoin. Tässä on mun tietokonepelejä ja pleikkapelejä. Tässä on sitten taas muutama tietokonepeliä. Täällä on mun kaikki pelit. Tässä on taas mun pleikka. Tässä on rikkinäinen ohjain. Tässä on taas toimiohjaaja, mutta okei. Sitten ehkä mä tuun pelaa näitä pelejä aika riippuu vähän, koska mulla täällä kotona aika paljon häirintekijöitä. 3 koiraa ja 3 ihmistä, jotka tulee tekemään vähän tommoista häirintekoa. Joten mä en nyt oikein tiedä, mitä tulee tekemään, mutta jotakin tästä tulee olemaan näissä videoissa, mutta uskon tää video tässä ja mä tuun tekemään lisää tutoriaaleja. Pelivideotkin tulee, joten tilatkaa, pankaa like, jos ette tykännyt, pankaa dislike ja kommentoikaa, lähettäkää kommentti minkälaisia ilmoitepelejä, niitä mä en hirveästi maksullisia pelejä, mä en niinku vapaaehtoisesti kommenteissa en hyväksy, mutta ilmoitteet-pelejä, mitkä ei ole hirveän paljon vielä tilaa, niin niitä mä voin hyväksyä. Ja muuta. Yksi semmonen juttu oli, että siinä debutissa, tai siinä Photopad, siinä miten tehdä helppo videoiden kuva, niin se on trial-versio. Mä unohdin sen kokonaan. Mä en huomannut sitä. Sitten mun pitäisi se sanoa, että se on trial-versio. Mä en tiennyt sitä. Sori, mutta mä en tiennyt oikein sitä. Ja debutti saattoi olla trial-versio, mutta se silti ehkä toimii ne kaikki kokonaan silleen, ettei niitä tilata uudestaan. Kyllä ne ehkä toiminut. Mutta uskon tää video tässä. Tilatkaa. Elikkä subatkaa, jos tykkäsitte, pankaa like, ja jos ette, niin pankaa dislike ja kommentoikaa. No on tässä nyt tää video, eikä se on moro!